joukkue, joka lähtee toisen kierroksen jälkeen sieltä 3. Ai jaa, hyvin historia. Päijät-Hämeen agility-urheilijat ja Lotta Lehtinen ja Australian kelpien Visa. Ja nyt ratkotaan sitten niitä mitaleita oikein urakalla. Tässä vaiheessa katsotaan, että kenen ohjaajan rinnat pitää mennä lujaa, sitä ei helpolla sitä. Tavoiteaika 37.61. Auta sai mukaan. 37.61 ja sillä napataan sitten ykköspaikka. Vauhti on kyllä niin kylmää, että se varmasti tuo vauhti pitäisi riittää siihen. Rauhassa nyt, ota se perä. Otti. Ja Sari ja Ramses Austa ottivat hylätyn suorituksen. Maxiradalle lähtee 6.13 Australian kelpien Visa. Lotta Lehtinen Päijät-Hämeen agility-urheilijoista valmistautuvat 6.14, 6.15, 6.16. Neralle ja Hannoa äsken Maxiradalla tulos 9.54, lisäksi oli 1 urheilija jonkun verran yliaikaa. Mutta tässä vaiheessa tuloksella 9.54 vetää kuitenkin sijalle 38. Menien oli aika tietoisesti sen verran, että tällä radalla... Hyvä ratta! Ja Lotta Lehtinen, Päijät-Hämeen agility-urheilija Jussi ja muuten täällä 31.50 ja lähtivät sieltä 18 Ronan jälkeen. Tässä on myöskin sitä sillä asenteella heti lähdettiin menemään, että nyt otetaan tuo piikkipaikka itsellään. Varmasti ottaa siellä